koko ajan. Pole. Hyvä! No niin, ohjaa ja polje eteenpäin. Katso eteenpäin, eikä tänne päin. Hienosti! Poli, katso eteenpäin. Poli. Kova! Menee! Pole. Kova! No niin, kato. Vielä jatkuu. Älä nousta. Kyllä ketjua riittää. Ota kiinni, tänne näin, ota kiinni. Pole. Oi. Mitä nyt tehty harjoituksia, niin se petaletaan uudestaan tuossa jalalla potkulalla. Ensin semmosella tasapainoin suoraan tavallisen pyörän. Tää on enemmän haittaa melkein näköjään, niin se on turvaa. Niin se nytkin yrittää välillä ottaa tukea. No niin, polje, hyvä. Polje! Polje. Hyvä. Hienosti! Pole. Kokeile. Terneri, työnnä jaloilla vauhtia, nosta jalat ylös ja jalat pois. Älä nyt. Pala. Hyvä. Pala. Hyvä! Tänne päin. Pala. Vähän aikaa kestää. Niin, polje. Hyvä! Pole. Tuleeko Sisi auttaa Mikaeli? Pala.